alakolmiosta ottaa oman paikkansa. Stenberg kulmaukseen. Ja sinne se pallo menee. KV siirtyy ylivoimalla 1-0 johtoon. Tuukka Hytönen, jolta vähän tehoja pyydeltiin tuossa. Viralin pelissä myöskin Elias Pirhonen maalin. Se oli silloin Ervin 6. Nyt tulee hyvä poikkari Fenichkalle, joka hakee vielä maalin edestä sieltä. Ja se on kädet pystyyn. Juuso Möttönen taisi olla maalin tekijä. Jos oikein näin, Penitska loistava, loistava. Ma ei, kyllä se on se Elias Pirhonen, joka oli noussut maalin eteen. Ojala kulmaan. Tynkkynen, Ojala, Roope Yrjänen menee sinne mielipaikalle maalin eteen. Aapo Orninjo! Se on Tuopin korkuinen! Se on se Tuopin korkuinen legendaarinen. Se on Veskarille paha, se oli Touko Ojalle paha ja KV 2-1 johtoon. Siinä on se tällainen laukaus, se usein menee maalle. Tämä on se nimenomaan paha, sieltä Ojala hienosti pistää Veskarin liikenteeseen. Vielä 15 sekuntia on erää jäljellä, Ervi saa vielä viimeisen hyökkäyksen ja Penitskan voimin lähtee sitä toimittamaan. Niko Ojala kuitenkin pysyy siinä kuin kärpäs paperi ja otti sen. Penitskan posulta! Salibändi on tästä kumman näytti, että Niko Ojala sai hyökkäyksen katki, ei saanut. Tämä on siitä vanhasta jenkkisanonnasta Simon Says, tsekkimosalainen versio. Simon sanoo viimeissana ja pukukoppimaali ala eräviikin. Ja Salminen hakee keskeltä paikan, hyvin KV peittää tämän. Piskacek Olli Salmiselle, nyt sinne jää Kangasmäki vähän jälkeen ja Olli Salminen kiittää tästä. Ville Kangasmäki jäi siinä katselemaan Olli Salmisen kantapäitä ja nyt sitten Ervi siirtyy 2-3 johtoon, eli se on ensimmäistä kertaa heille. Kiskaisi tulokaskaudellaan 34 pistettä, josta 22 oli maaleja. Nyt tulee aivan loistava syöttö sieltä. Tästä kiittää sitten kyllä Ervi. 2-4 ja Aamos Jäppiseltä aivan maaginen syöttö. Ja nyt tämä kolmoskenttäkin osallistuu näihin talkoisiin ja se on varmasti Miro Mäkelän mieleen. Ja maalintekijänä on ei niin usein otsikoissa näkyvä Santeri Kärki. Liigan runkosarjassa 0 tehtyä maalia, 0+2 oli. Surkeakaan ole ollut, mutta tietysti jos näitä pelejä halutaan voittaa, niin tuosta olisi ollut hyvä sitten lähteä hiipimään maalin päähän. Biander. Ja toki nopeasti ajatellen vielä se, että mä luulen, että Ervi vähän mietti sitä. Nyt kyllä Stranski mutkittelee siellä semmoiset karusellit, että jos ei nyt pyydä ihan rannekkeesta, niin kierrosmaksun verran sentään voisi veloittaa KV-pelaajilta. Siellä on takatolpalla Juuso Möttönen aivan yksi ja nyt kyllä hiljenee Spiral-halli, kun eräviikingit maalaa tässä erässä jo kolmannen kerran. Ja kyllä sieltä sitten Ervi lähtee rakentamaan. Santeri Kärki haki siinä illan toista Roope Yrjäseltä keskelle. Kääntö ja Niko Ojala saa siitä pallon vielä. Ei kuitenkaan, nyt oliko korkea maila Ervillä, ei kuitenkaan pois. Ordingilta hyvä toimitus, Touko Ojala ottaa sen varmasti. Se suuntautui juuri siihen kulmaan, missä Touko Ojala valmiiksi oli. Muuten laukaus oli kyllä ihan hyvä. Ei kuitenkaan isompia näköesteitä. Nyt siellä Niko Ojala hiipii maalille ja KV:n kolmas maali on tosiasia. Siinä jo Niko Ojala meinasi äsken päästä maalipaikkaan, mutta nyt sitten pääsee sieltä hiipimään maalin takaa kuin varkain maalin edustalle ja tämä on tärkeä maali. Näin naulasi teesit selostamon puolesta. Nyt tulee tärkeä maali! Kuin varkain KV hipsii maalin päähän ja ilmoittautuu Roope Yrjäsen toimesta, että meitä ei vielä kesäloma kiinnosta. KV:llä on kiire ja siitä vielä rintakuoletus. Siponen koittaa huiskia maalia kohti, mutta nyt ottaa Touko Ojala kopin. Ervi tuulettaa, summeri soi. Tälläkin kertaa kuullaan se ihan vaivoin, mutta kyllä se on niin, että valkoinen joukkue on siellä piirittänyt maalivahti Touko Ojalan ja KV:llä alkaa tämän johdosta kesäloma. Peli oli tiukka, lopussa vielä Ville Alkilla oli yksi paikka. Se oli ihan hyvä paikka, mutta loppulukemat tänään KV 4, eräviikingit 5.